Käydään läpi, minkälaisia huoltoja Viessmannille on syytä tehdä tai tarkastuksia niin ennen lämmityskauden alkua näin syksyllä. Ottaen huomioon, että minkälainen paikka, että onko lehtipuuta sun muuta. On tärkeää tarkistaa tältä sisältä, että tämä sulamisvesi pääsee vapaasti poistumaan. Ja siellä voi olla havunneulasia tai lehtiä, niin pitää päästä puhistamaan ne, niin pitää avata tämä ritilä täältä. Tässä on 7 torksiruuvilla kiinni. Otetaan pois. Jos meillä on kone sattuu olemaan päällä silloin, niin turvakytkimestä voidaan sammuttaa se. Nyt täällä ei kone pyöri, niin ei ole välttämättä tarviksi. Täältä nähdään, että on todella hyvässä kunnossa, ei näy mitään ylimääräistä. Mutta jos siellä olisi mitä vaan, niin otetaan ne pois sieltä ja kaadetaan vettä vaan tuonne, niin voidaan sitten seurata sinne, mihin se vesi menee tuonne tekniseen tilaan, että se siellä lorisee myös. Eli kaadetaan vaan astialla vettä tuonne sisälle. Sen voi myös kaataa täältä avaamatta noita vuoria, niin ihan tältä takaa kennoa vasten, niin kaataa sinne vettä. Muutaman litran ja sitten se voi olla helpompi siinä kohtaa, jos ei muuten tarvi avata, niin sisältä varmistaa tai mihin se vesi menee, että se poistuu. Ja nähdään me täältäkin se, että se vesi poistuu sieltä, eikä se valu tänne koneen alle. Sitten kun on tehty, niin laitetaan takaisin suojat päälle. Pahimmassa tapauksessa se rikkoo tuon höyrystimen, jos ei vesi pääse poistumaan tuonne. Se jäätyy tuonne koneen sisälle ja jäätä kertyy niin paljon, että se alkaa nostaa tuota höyrystintä ja se voi mennä siitä syystä rikki. Eli siinä mielessä puhutaan todella tärkeästä tarkastuksesta.